Tiedätkö, kuinka kauan tupakan tumppi maatuu? Mä luulisin, että kyllä siinä menee useampia vuosia. Olisiko vaikka 7 tai 10? No, täytyy sanoa, että ei suoranaisesti harmaita aavistusta, mutta veikkaisin tietysti, kun siinä on sitä lasivillaa ja lasia, niin aika kauan, jos puhutaan sitten stögöstä, niin kyllä mä sanoisin, että se menee varmaan 10 000 vuosiin. En lähde edes arvailemaan, veikkaisin. Tai arvaa nyt kuitenkin, sit heitetään vaikka 8 vuotta. Okei, entäs siellä päin? 15. Tämän kysymyksen vastaus on, että tumpin maatuminen kestää 5–12 vuoteen. Vähän olosuhteista riippuen. Toisin sanoen, monta vuotta se tumppi siinä makaa ennen kuin se häipyy näkyvistä. Valmistusaine on selluloosa-asetaattia. Ja koko tumpin ideahan on siinä, että se kerää myrkkyjä siitä tupakasta. Ja ne myrkyt on sitten aika ilkeitä, siis paitsi nikotiini, minkä varmaan kaikki tietää, siellä on myöskin raskasmetalleja, kadmiumia, lyijyä, siellä on arsenikkia. Ja raskasmetallit aiheuttaa ainakin hermostovaurioita. Ja kaikkihan tietää, että tupakka yleisesti on syöpää aiheuttava. Siellä on syöpää aiheuttavia aineita. Ja mitä siinä 5 vuodessa sitten tapahtuu, niin se tumppi kyllä häipyy siitä, mutta sitten nämä ympäristömyrkyt jäävät siihen maahan. Ja ennen pitkää sitten joutuvat sadeveden ja valumaveden kanssa tekemisiin ja lopulta kulkeutuvat vesistöihin. Ja tässäkin Saaristomerellä ja Kansanpuiston hiekkarannalla, niin Itämereen ne sitten joutuvat. Ja tupakantumppien kerääminen on sen verran kallista, että joissakin maissa on jopa kielletty tupakan poltto kokonaan uimarannoilla. USA:ssa ja Itämerenkin alueella Latviassa on rantoja. Ja syynä ei ole se tupakan savu, vaan se, että se tupakantumppien kerääminen on niin kallista.